Ja nyt sitten leikataan tämä nallevartalokin niin, että jätetään sinne se puoli senttiä saumanvaraa. Kääntö- ja täyttöaukon kohdalle voi jättää vähän enemmän, niin se ei sitten. Sitten täällä käsien alla pitää tehdä tämmöiset aukileikkaukset, eli leikataan tonne kainalon kulmaa kohti tommonen pitempi viilto niin, että se menee melkein tonne ompeleeseen, mutta ei ihan. Kaarteet tarkasti. Ja nyt täällä toisessa käden aluskainalokohdassa taas semmoinen viiltoleikkaus tuonne kulmaan. Ja nyt tästä jalkojen välistä leikkaa suora leikkaus tonne melkein ompeleeseen kohti ja teet näihin mutkiin aukileikkauksia. Niin kuin niissä korvissa tehtiin tänne kanssa. Ja samoin nyt niitä aukileikkauksia kaikkiin näihin, missä on kaarteen kohta, niin leikataan saksen kärillä tonne melkein ompeleeseen saakka, mutta ei ihan.